Lastensuojelun perhehoidon yhteistyön tekijöiden tehtäviä. Kaikenikäisillä lapsilla on oikeus saada tietoa heitä koskevista asioista ja vaikuttaa itseä koskeviin asioihin. Lapsen osallisuus toteutuu, kun hänelle syntyy kokemus kuulluksi tulemisesta hänelle tärkeissä asioissa. Lapsen huostaanoton myötä huoltajan päätösvalta kaventuu huostaanottopäätöksessä kuvatulla tavalla. Vastuu lasta koskevista päätöksenteosta jakautuu huoltajan, sosiaaliviranomaisen sekä arjen päätöksenteosta vastaavan perhehoitajan kesken. Huostaan otetun lapsen huoltajalla on oikeus sanoa mielipiteensä lasta koskevissa asioissa sekä päättää lapsen nimestä, uskontokunnasta ja kansalaisuudesta. Huoltaja huolehtii lapsen taloudellisista asioista ja ajaa oikeudellista etua. Lapselle haetaan edunvalvoja, jos huoltaja ei voi hoitaa näitä tehtäviä. Avohuollon sijoituksissa huoltaja päättää kaikista lasta koskevista asioista. Sosiaaliviranomainen päättää huostaan otetun ja sijoitetun lapsen olinpaikasta, hoidosta ja kasvatuksesta, opetuksesta ja terveydenhuollosta sekä valvonnasta ja muusta huolenpidosta yhteistyössä muiden kanssa. Sosiaaliviranomainen siirtää julkisen hallintotehtävän eli hoito- ja kasvatustehtävän toimeksiantosopimuksella perhehoitajalle. Perhehoitajan tärkein tehtävä onkin kiintymykseen houkutteleva hoivaava suhde sijoitettuun lapseen. Perhehoitaja on asianosainen lastensuojelulaissa määritellyissä lasta koskevissa päätöksissä. Perhehoitajalle lapsesta ja hänen arjestaan kertyvää ainutlaatuista tietoa tarvitaan lapsen kasvun ja kehityksen turvaamiseksi. Perhehoitajan vastuutyöntekijä tapaa perhehoitajaa ja järjestää perhehoitajan tuen. Parhaimmillaan tukea järjestettäessä huomioidaan perhehoitajan valmiuksien ja lapsen tarpeiden lisäksi koko perhehoitoperhe. Perhehoitoliitto ry.